No niin, jatketaan nyt tätä evankeliumin lukua. Osa 2. Hän saatiin luettua 6 sivua siinä ekassa osassa ja nyt aloitetaan 7 sivusta aloitetaan lukemaan tuonne 12 sivuun. 6 sivua luetaan taas ja sitten osa 3 tulee myöhemmin, mutta nyt tehdään osa 2. Ei muuta kuin tervetuloa vaan videon pariin ja toivottavasti saat selvää ja nyt luetaan sitten. Jeesus lehtimajan juhlassa. Tämän jälkeen Jeesus kiersi eri puolilla Galileaa. Juudeassa hän ei halunnut liikkua, koska juutalaiset etsivät tilaisuutta tappaa hänet. Juutalaisten lehtimajan juhla oli lähellä. Jeesuksen veljet sanoivat hänelle, lähde Juudeaan, niin opetuslapsisikin näkevät, millaisia tekoja sinä teit. Eihän kukaan salalle tekoja, jos haluaa julkisuutta. Jos kerran pystyt tällaiseen, näytä maailmalle, kuka sinä olet. Veljetkään eivät näin uskoneet häneen. Jeesus sanoi heille, nyt ei ole vielä minun aikani. Teille taas sopii mikä aika hyvänsä. Maailma ei voi vihata teitä, mutta minua se vihaa, koska minä todistan, että sen teot ovat pahat. Menkää te vain juhlille, minä en tule tähän juhlaan, sillä minun aikani ei ole vielä tullut. Näin hän sanoi ja jäi Galileaan. Mutta kun veljet olivat lähteneet juhlille, myös Jeesus lähti sinne, ei ihmisten tieten vaan salaa. Juhlien alettua juutalaiset etsivät häntä ja kyselivät, missä se mies on. Kansan keskuudessa hän oli yleisen kiistelyn aiheena. Toiset kiittivät, hän on hyvä mies. Toiset sanovat kaikkea muuta, hän on kansanvillitsijä. Julkisesti kukaan ei kuitenkaan uskaltanut puhua hänestä, sillä kaikki pelkäsivät juutalaisia. Juhlan jo ehdittyä puoliväliin Jeesus meni ylös temppeliin ja alkoi opettaa. Juutalaiset olivat ihmeessä ja sanoivat, kuinka tuo oppimaton mies voi tuntea kirjoitukset. Jeesus sanoi heille, se mitä minä opetan ei ole minun oppiani, vaan hänen, joka minut on lähettänyt. Joka tahtoo noudattaa hänen tahtoaan, pääsee kyllä selville siitä, onko opetukseni lähtöisin Jumalasta vai puhunko omiani. Se, joka esittää omia ajatuksiaan, tahtoo kunniaa itselleen, mutta se, joka tahtoo kunniaa lähettäjälleen, puhuu totta. Hänessä ei ole vääryyttä. Mooses antoi teille lain vai kuinka? Silti yksikään teistä ei noudata sitä. Miksi te haluatte tappaa minut? Ihmiset sanoivat, sinussa on paha henki. Kuka sinut yrittäisi tappaa? Jeesus vastasi, minä tein yhden ainoan teon ja sitä te kaikki ihmettelette. Mooses säädä teille ympärileikkauksen. Se ei tosin ole peräisin Moosekselta, vaan kantaisältä, ja te toimitatte sen myös sapaattina. Jos kerran ihminen ympärileikataan sapaattinakin, ettei Mooseksen lakia rikottaisi, niin miksi te olette vihoissanne siitä, että minä sapaattina paransin koko ihmisen? Älkää tuomitko sen mukaan, miltä asia päältä katsoen näyttää, vaan tuomitkaa oikein. Onko Jeesus Messias? Muutamat jerusalemilaiset sanovat, että eikö tämä ole se, jonka he haluaisivat tappaa. Kuinka kummassa hän saa puhua täällä vapaasti, eivätkä he sano mitään. Ovatkohan hallitusmiehet nyt varmoja siitä, että hän on Messias? Tästä miehestä me kyllä tiedämme, mistä hän on kotoisin. Kun Messias ilmestyy, kukaan ei tiedä, mistä hän tulee. Opettaessaan temppelissä Jeesus huusi kovalla äänellä. Te siis tiedätte, kuka minä olen ja mistä tulen. En minä ole tulostani itse päättänyt. Minut lähetti hän, joka on totuus itse. Te ette häntä tunne. Mutta minä tunnen hänet, koska tulen hänen luotaan ja koska hän on minut lähettänyt. Hallitusmiesten teki mieli pidättää hänet, mutta kukaan ei kuitenkaan käynyt hänen käsiksi, sillä hänen hetkensä ei ollut vielä tullut.
Monet kansa-ihmiset sen sijaan uskoivat häneen ja sanoivat, tokkopa Messias tullessaan tekee useampia tunnustekoja kuin tämä on jo tehnyt. Kun fariseukset kuulivat, että kansan parissa puhuttiin Jeesuksesta tähän tapaan, he ja ylipapit lähettivät miehiä pidättämään hänet. Jeesus sanoi, vähän aikaa minä olen vielä teidän luonanne, sitten minä menen hänen luokseen, joka on minut lähettänyt. Silloin te etsitte minua, mutta ette löydä, ettekö te pääse sinne, missä minä olen. Juutalaiset kyselivät toisiltaan, minne hän aikoo mennä, mistä me emme häntä löytäisi. Onko hän lähdössä niiden luo, jotka asuvat kreikkalaisten keskuudessa? Aikooko hän opettaa kreikkalaisiakin? Mitä hän mahtoi tarkoittaa sanoessaan, te etsitte minua, mutta ette löydä. Te ette pääse sinne, missä minä olen. Juhlan suurena päätöspäivänä Jeesus nousi puhumaan ja huusi kovalla äänellä. Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmässään kumpuavat elämän veden virrat, niin kuin kirjoituksessa sanotaan. Tällä Jeesus tarkoitti henkeä, jonka häneen uskovat tulisivat saamaan. Vielä ei henki ole tullut, koska Jeesus ei vielä ollut kirkastettu. Jeesuksen sanat kuultua jotkut väliöäkijoukosta sanovat, tämän täytyy olla se profeetta. Toiset sanovat, hän on Messias, mutta toiset epäilivät, ei kai Messias Galileasta tule. Kirjoituksessahan sanotaan, että Messias on Daavidin jälkeläinen ja tulee Betlehemistä, Daavidin kotikaupungista. Nämä ihmiset alkoivat kiistellä hänestä. Muutamat halusivat ottaa hänet kiinni, mutta kukaan ei kuitenkaan käynyt hänen käsiksi. Jeesusta pidättämään lähetetyt miehet palasivat ylipappien ja fariseusten luo, ja nämä kysyivät, miksi ette tuoneet häntä. Miehet vastasivat, yksikään ihminen ei ole ikinä puhunut sillä tavoin kuin hän. Silloin fariseukset sanoivat, oletteko tekin antaneet eksyttää itsenne? Onko kukaan hallitusmies uskonut häneen? Ei yksikään fariseus. Tuo Raavas ei tiedä laista mitään, kirottuja kaikki. Silloin Nikodemus, joka itse on fariseus, oli aiemmin käynyt tapaamassa Jeesusta, sanoi, eihän meidän lakimme mukaan ketään voi tuomita, ennen kuin kuultu ja häntä ja otettu selville, mitä hän on tehnyt. Mutta toiset sanoivat hänelle, taidat olla itsekin Galileasta, tutki kirjoituksia, niin opit, ettei Galileasta tule profeettaa. Aviorikoksesta tavattu nainen. Kaikki lähtivät kotiinsa. Mutta Jeesus meni Öljymäelle. Varhain aamulla hän tuli taas temppeliin. Hänen luokse kerätyi ihmisiä suurin joukoin. Ja hän istuntui ja opetti heitä. Kesken kaiken toivat lainopettajat ja fariseukset paikalle naisen, joka oli joutunut kiinni aviorikoksesta. He asettivat hänet Jeesuksen eteen ja sanoivat, opettaja, tämä nainen on aviorikko ja hänet tavattiin itse teossa. Mooses on laissa antanut meille määräykset, että tällaiset on kivitettävä. Mitä sinä sanot? He puhuivat näin pannakseen Jeesuksen koetukselle ja saadakseen sitten aiheen syyttää häntä. Mutta Jeesus kumartui ja kirjoitti sormellaan maahan. Kun he tiukkasivat häneltä vastausta, hän suoristautui ja sanoi, se teistä, joka ei ole tehnyt syntiä, heittäkö ensimmäisen kiveen. Hän kumartui taas ja kirjoitti maahan. Jeesuksen sanat kuultua he lähtivät pois yksi toisensa jälkeen, vanhimmat ensimmäisenä. Kansan keskelle jäi vain Jeesus ja nainen. Jeesus kohotti päänsä ja kysyi, nainen, missä ne kaikki ovat? Eikö kukaan tuominnut sinua? Ei, Herra, nainen vastasi. Jeesus sanoi, en tuomitse minäkään. Mene, äläkä tee enää syntiä. Maailman valo. Jeesus puhui taas kansalle ja sanoi, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Fariseukset sanoivat hänelle, sinä todistat itse itseäsi, ei sinun todistuksesi ole pätevä. Jeesus vastasi, vaikka minä todistankin itsestäni, todistukseni on pätevä,
sillä minä tiedän, mistä minä olen tullut ja minne menen. Ja sitä vastoin ette tiedä, mistä minä tulen ja minne menen. Te tuomitsette niin kuin ihmiset ainakin, minä en tuomitse ketään. Ja jos tuomitsenkin, minun tuomioni on pätevä, sillä minä en ole yksin, vaan kanssani on Isä, joka on minut lähettänyt. Sanotaanhan teidän laissannekin, että 2 todistajan todistus pätee. Minä todistan itsestäni ja minusta todistaa myös Isä, joka on minut lähettänyt. Missä sinun isäsi on, he kysyivät. Jeesus vastasi, te ette tunne minua ettekä isääni. Jos tuntisitte minut, tuntisitte myös isääni. Tämän Jeesus puhui opettaessaan kansaa temppelialueella uhriarkun luona. Kukaan ei ottanut häntä kiinni, sillä hänen hetkensä ei ollut vielä tullut. Minä menen pois. Puhuessaan taas kansalle Jeesus sanoi, minä menen pois. Silloin te etsitte minua, mutta kuolette synteihinne. Mutta minne minä menen, sinne ette te pääse. Juutalaiset kummastelivat, ei kai hän aio tappaa itseään. Hän kun sanoo, minne minä menen, sinne te ette pääse. Jeesus sanoi heille, te olette lähtöisin alhaalta, minä ylhäältä. Te kuulutte tähän maailmaan, mutta minä en tähän maailmaan kuulu. Siksi sanoin teille, että te kuolette synteihinne. Ellei te usko, että minä olen se, joka olen, te kuolette synteihinne. Kuka sitten olet, he kysyivät. Jeesus vastasi, miksi minä ollenkaan puhun teille? Minulla on teistä paljon sanottavaa ja paljosta minun on teidät tuomittava. Mutta minun lähettäjäni puhuu, että minä vain ilmoitan maailmalle, minkä olen häneltä kuullut. He eivät ymmärtäneet, että Jeesus puhui Isästä. Niinpä Jeesus jatkoi. Silloin kun olette korottaneet ihmisen pojan, te ymmärrätte, että minä olen se, joka olen, enkä tee mitään omin neuvoin, vaan puhuin niin kuin Isä on minua opettanut. Hän, joka lähetti minut, on minun kanssani. Hän ei ole jättänyt minua yksin, koska minä tein kaiken hänen mielensä mukaan. Monet uskoivat Jeesukseen kuullessaan hänen puhuvan näin. Abrahamin lapset. Niille juutalaisille, jotka nyt uskoivat häneen, Jeesus sanoi, jos te pysytte uskollisina minun sanalleni, te olette todella opetuslapsiani. Te opitte tuntemaan totuuden ja totuus tekee teistä vapaita. He vastasivat hänelle, me olemme Abrahamin jälkeläisiä, emme me ole koskaan olleet kenenkään orjia. Kuinka voit sanoa, että meistä tulee vapaita? Jeesus vastasi, totisesti, totisesti, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Orja ei pysy talossa ikuisesti, mutta poika pysyy. Jos poika vapauttaa teidät, te olette todella vapaita. Minä tiedän kyllä, että te olette Abrahamin jälkeläisiä. Silti te haluatte tappaa minut, koska sanani ei saa teissä sijaa. Minä puhun, mitä olen isäni luona nähnyt, ja te teette, mitä olen omalta isältänne oppineet. He vastasivat Jeesukselle, meidän isämme on Abraham. Jeesus sanoi, jos olisitte Abrahamin lapsia, te tekisitte myös Abrahamin tekoja, mutta nyt te haluatte tappaa minut, miehen, joka on sanonut teille totuuden, sen, minkä Jumalalta on kuullut. Niin ei Abraham tehnyt, te aivan samoin kuin isän, te teette aivan samoin kuin isänne. Johannes 9. Jeesus parantaa sokeana syntyneen. Tien sivussa Jeesus näki miehen, joka oli syntymästään saakka ollut sokea. Opetuslapset kysyivät häneltä, Rabbi, kuka on tehnyt sen synnin, jonka vuoksi hän on syntynyt sokeana, vai itsekö hän vai hänen vanhempansa? Jeesus vastasi, ei hän eivätkä hänen vanhempansa, niin on tapahtunut, jotta Jumalan teot tulisivat hänessä julki. Nyt, kun on vielä päivä, meidän on tehtävä niitä tekoja, joita lähettäjäni meiltä odottaa. Tulee yö, eikä silloin kukaan kykene tekemään työtä. Niin kauan kuin olen maailmassa, minä olen maailman valo. Näin sanottua Jeesus sylkäisi maahan, teki syljestä tahnaa, siveli sitä miehen silmiin ja sanoi,
mene Siloan altaalle ja peseydy. Altaan nimi merkitsee lähetetty. Mies meni, peseytyi ja palasi näkevänä. Miehen naapurit ja muutkin, jotka ennen olivat nähneet hänet ja tiesivät hänet kerjäläiseksi, ihmettelivät, eikö tämä ole se, joka istui kerjäämässä. Toiset sanoivat, sama mies. Toiset sanoivat, ei ole saman näköinen vai. Mutta hän sanoi itse, kyllä se olen minä. He kysyivät häneltä, kuinka olet saanut näkösi. Hän vastasi, se mies, jonka nimi on Jeesus, teki tahnaa, siveli sitä silmiini ja sanoi, mene Siloan altaalle ja peseydy. Minä menin ja peseydyin ja silloin sain näköni. Missä se mies on, he kysyivät häneltä, mutta hän vastasi, en tiedä. Vähän vettä, niin pystyy taas paremmin puhumaan. Fariseukset kuulustelevat parantunutta. Mies, joka oli ollut sokea, vietiin fariseusten luo. Oli sapaatti, kun Jeesus teki tahnan ja avasi miehen silmät. Myös fariseukset kysyivät mieheltä, kuinka hän oli saanut näkönsä, ja mies kertoi, hän pani tahnaa silmilleni, sitten kävin pesulla ja nyt minä näin. Silloin jotkut fariseukset sanoivat, ei hän voi olla pesulla ja nyt minä näin. Ei hän voi olla Jumalan mies, koska hän ei noudattanut sapaattikäskyä. Toiset taas sanoivat, voisiko syntinen ihminen tehdä sellaisia ihmeitä? Tästä syntyi kiistaa, ja siksi he kysyivät taas sokealta, mitä mieltä sinä olet hänestä, sinunhan silmäsi hän avasi. Mies vastasi, hän on profeetta. Juutalaiset eivät uskoneet, että mies oli ollut sokea ja saanut näkeensä, ennen kuin kutsuivat hänen vanhempansa paikalle. He kysyivät vanhemmilta, onko tämä teidän poikanne? Väittikö te hänen syntyneen sokeana? Kuinka sitten on mahdollista, että hän nyt näkee? Vanhemmat vastasivat, että hän on meidän poikamme ja hän on syntynyt sokeana, sen me tiedämme. Mutta sitä emme tiedä, kuinka hän nyt voi nähdä, emmekä sitä, kuka hänen silmänsä on avannut. Kysykää häneltä itseltään, hän on täysi-ikäinen ja hän voi vastata itse. He sanoivat näin, koska pelkäsivät juutalaisia. Juutalaiset olivat näin päättäneet erottaa synagogasta jokaisen, joka tunnustaisi Jeesuksen Messiaaksi. Tästä syystä vanhemmat sanoivat, hän on täysi-ikäinen, kysykää häneltä. Mies, joka oli ollut sokea, kutsuttiin uudestaan kuultavaksi. Fariseukset sanoivat hänelle, anna kunnia Jumalalle, me tiedämme, että se mies on syntinen. Mies vastasi, onko hän syntinen, sitä en tiedä, mutta sen tiedän, että minä, joka olin sokea, nyt näen. He kyselivät, mitä hän sinulle teki, millä tavoin hän avasi silmäsi. Mies vastasi, johon minä teille sen sanoin, te vaan ette kuunnelleet. Miksi te taas tahdotte sen kuulla? Tekeekö teidänkin mieli hänen opetuslapsikseen? He vastasivat hänelle pilkallisesti. Sinä hänen opetuslapsensa olet, me olemme Mooseksen opetuslapsia. Me tiedämme, että Jumala puhui Moosekselle, mutta mistä tuo mies on peräisin, sitä emme tiedä. Merkillistä. Mies vastasi, että te ette tiedä, mistä hän on, ja kuitenkin hän on antanut minulle näköni. Kaikkihan me tiedämme, että Jumala ei kuuntele syntisiä, mutta sellaista hän kuulee, joka kunnioittaa häntä ja elää hänen tahtonsa mukaisesti. Ikipäivänä ei ole kuultu, että joku olisi avannut sokeana syntyneen silmät. Jos hän ei olisi Jumalan mies, hän ei olisi pystynyt sellaiseen. Silloin fariseukset sanoivat, sinä olet syntymästäsi syntinen, syntiä täynnä koko mies, ja sinä rupeat opettamaan meitä. He ajoivat miehen ulos. Jeesus sai kuulla, että mies oli ajettu ulos, ja tavatessaan tämän hän kysyi, uskotko ihmisen poikaan? Herra, kuka hän on? Mies kysyi, sano, jotta voisin uskoa. Jeesus sanoi,
Sinä olet nähnyt hänet. Hän on tässä ja puhuu kanssasi. Minä uskon, Herra. Mies sanoi ja lankesi maahan hänen eteensä. Jeesus sanoi, minä olen tullut tähän maailmaan pannakseni toimeen tuomion. Sokeat saavat näkönsä ja näkevistä tulee sokeita. Muutamat fariseukset, jotka olivat siinä lähellä, kysyivät tämän kuullessaan, et kai tarkoita, että mekin olemme sokeita. Jeesus vastasi, jos olisitte sokeita, teitä ei syytetä synnistä, mutta te väitätte näkevänne, ja sen tähden synti pysyy teissä. Johannes 10. Hyvä paimen. Totisesti, se joka ei mene lammastarhan portista, vaan kiipeää sinne muualta, on paras ja rosvo. Se joka menee portista, on lampaiden paimen. Hänelle vartija avaa portin, ja lampaat kuuntelevat hänen ääntään. Hän kutsui lampaitaan nimeltä ja vie ne laitumelle. Laskettuaan ulos kaikki lampaansa, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, koska ne tuntevat hänen äänensä. Vierasten eivät lähde seuraamaan, vaan karkaavat hänen luotaan, sillä ne eivät tunne vieraan ääntä. Jeesus esitti heille tämän vertauksen, mutta he eivät ymmärtäneet, mitä hän puheillaan tarkoitti. Siksi Jeesus jatkoi, totisesti, minä olen lampaiden portti. Ne, jotka ovat tulleet ennen minua, ovat kaikki olleet varkaita ja rosvoja, eivätkä lampaat ole kuunnelleet heitä. Minä olen portti, se joka tulee sisään minun kauttani, pelastuu. Hän voi vapaasti tulla ja mennä, ja hän löytää laitumen. Varas tulee vain varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut antamaan elämän, yltäkylläisen elämän. Minä olen hyvä paimen, oikea paimen, joka panee henkensä alttiiksi lampaiden puolesta. Palkkarenki ei ole oikea paimen, eivätkä lampaat hänen omiaan, ja niinpä hän nähdessään suden tulevan jättää lauman ja pakenee. Susi saa lampaat saalikseen ja hajottaa lauman, koska palkkapaimen ei välitä lampaista. Minä olen hyvä paimen, minä tunnen lampaani ja ne tuntevat minut, niin kuin isä tuntee minut, minä isän. Minä panen henkeni alttiiksi lampaiden puolesta. Minulla on myös muita lampaita, sellaisia, jotka eivät ole tästä tarhasta, ja niitäkin minun tulee paimentaa. Ne kuulevat minun ääneni, ja niin on oleva yksi lauma ja yksi paimen. Isä rakastaa minua, koska minä annan henkeni, saadakseen sen jälleen takaisin. Kukaan ei sitä minulta riistä, itse minä sen annan pois. Minulla on valta antaa se ja valta ottaa se takaisin. Niin on isäni käskenyt minun tehdä. Nämä sanat synnyttivät taas kiistaa juutalaisten kesken. Monet heistä sanoivat, hänessä on paha henki, hän on järjiltään. Mitä te häntä kuuntelette? Toiset taas sanoivat, noin ei puhu sellainen, jossa on paha henki. Ja pystyisikö paha henki avaamaan sokeiden silmät? Juutalaiset torjuvat Jeesuksen. Oli talvi ja Jerusalemissa vietettiin temppelin vihkimisen vuosijuhlaa. Kun Jeesus käveli temppelialueella Salomon pylväikössä, juutalaiset piirittivät hänet ja tiukkasivat. Kuinka kauan sinä kiusaat meitä, jos olet Messias, sano se suoraan. Jeesus vastasi, minähän olen sanonut sen teille, mutta te ette usko. Teot, jotka minä teen isäni nimissä, todistavat minusta. Te ette kuitenkaan usko, koska ette ole minun lampaitani. Minun lampaani kuulevat minun ääneni ja minä tunnen ne, ja ne seuraavat minua. Minä annan heille ikuisen elämän. He eivät koskaan joudu hukkaan, eikä kukaan riistä heitä minulta. Isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kuin kukaan muu, eikä kukaan voi riistää heitä isäni kädestä. Minä ja isä olemme yhtä. Juutalaiset alkoivat kerätä kiviä kivittääkseen Jeesuksen. Jeesus sanoi heille, minä olen teidän nähtynne tehnyt monta hyvää tekoa, jotka ovat lähtöisin isästä. Mikä niistä antaa teille aiheen kivittää minut?
Juutalaiset vastasivat, emme me sinua minkään hyvän teon tähden kivitä, vaan Jumalan pilkan tähden. Sinä teet itsesi Jumalaksi, vaikka olet ihminen. Jeesus vastasi, eikö teidän laissanne sanota, minä sanoin, te olette jumalia. Niitä, jotka saivat Jumalan ilmoituksen, sanotaan siis jumaliksi, eikä pyhiä kirjoituksia voi tehdä tyhjäksi. Isä on minut pyhittänyt ja lähettänyt maailmaan. Kuinka te voitte väittää minun pilkkaavan Jumalaa, kun sanon olevani Jumalan poika? Jos minä en tee isäni tekoja, älkää uskoko minua, mutta jos teen, uskokaa tekojani, vaikka ette minua uskoisikaan, silloin te opitte ymmärtämään, että isä on minussa ja minä olen isässä. Juutalaiset yrittivät taas ottaa Jeesuksen kiinni, mutta hän ei jäänyt heidän käsiinsä. Jeesus meni jälleen Jordanin toiselle puolelle, mutta missä Johannes aluksi oli kastanut kansaa, hän jäi sinne joksikin aikaa ja hänen luokseen tuli paljon ihmisiä. He sanoivat, Johannes ei tehnyt yhtään tunnustekoa, mutta kaikki mitä hän tästä miehestä sanoi on totta. Monet uskoivat siellä Jeesukseen. Johannes 11. Jeesus herättää Lasaruksen. Muuan Lasarus-niminen mies oli sairaana. Hän asui Betaniassa, samassa kylässä kuin Maria ja tämän sisar Martta. Maria oli se, joka voiteli Herran jalat tuoksuöljyllä ja kuivasi ne hiuksillaan. Ja sairas Lasarus oli hänen veljensä. Lasaruksen sisaret lähettivät Jeesukselle sanan, Herra, rakas ystäväsi on sairaana. Sen kuultuaan Jeesus sanoi, ei tämä tauti ole kuolemaksi, vaan Jumalan kunniaksi. Se tuo julki Jumalan pojan kirkkauden. Jeesus rakasti Marttaa ja hänen sisartaan sekä Lasarusta. Kuultuaan Lasaruksen sairastavan hän viipyi vielä 2 päivää, missä silloin oli, mutta sanoi sitten opetuslapsilleen, nyt lähdemme takaisin Juudeaan. Opetuslapset vastustelivat, Rabbi, oletko sinä taas menossa sinne? Vastahan juutalaiset yrittivät kivittää sinut. Jeesus sanoi heille, päivässä on 12 tuntia. Se, joka on liikkeellä päiväaikaan, ei kompasti, sillä hän näkee tämän maailman valon, mutta se, joka liikkuu yöllä, kompastelee. Eihän hänessä itsessään ole valoa. Tämän sanottuaan Jeesus jatkoi, ystävämme Lasarus nukkuu, mutta minä menen herättämään hänet. Opetuslapset sanoivat, Herra, jos hän nukkuu, hän paranee. Jeesus tarkoitti sitä, että Lasarus oli kuollut, mutta opetuslapset kuulivat hänen puhuvan tavallisesta nukkumisesta. Siksi Jeesus sanoi suoraan, Lasarus on kuollut. Teidän tähtenne olen iloinen, etten ollut siellä. Tämä vahvistaa teidän uskoanne. Nyt lähdemme hänen luokseen. Silloin Tuomas, josta käytettiin myös nimiä Didymos, sanoi toisille opetuslapsille, mennään vain, kuollaan kaikki yhdessä. Kun Jeesus tuli perille, hänelle kerrottiin, että Lasarus oli jo 4. päivää haudassa. Betania oli hänen Jerusalemia noin 15 stadion mitan päässä. Ja monia juutalaisia oli tullut lohduttamaan Marttaa ja Maria veljen kuolemaan johdosta. Kun Martta kuuli, että Jeesus oli tulossa, hän lähti tätä vastaan. Maria oli silloin sisällä talossa. Martta sanoi Jeesukselle, Herra, sinä jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut, mutta nytkin tiedät, että Jumala antaa sinulle kaiken, mitä häneltä pyydät. Jeesus sanoi, veljesi nousee kuolleista. Martta vastasi, tiedän kyllä, että hän nousee viimeisenä päivänä ylösnousemuksessa. Jeesus sanoi, minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minun, saa elää, vaikka kuoleekin. Ei yksikään, joka elää ja uskoo minun, ikinä kuole. Uskotko tämän? Uskon, Herra. Martta vastasi, minä uskon, että sinä olet Messias, Jumalan poika, jonka oli määrä tulla maailmaan. Tämän sanottua Martta palasi kotiin, kutsui sisartaan Mariaa ja sanoi hänelle 2 kesken, opettaja on täällä ja kutsuu sinua. Kuullessaan sen Maria heti nousi ja lähti Jeesuksen luo.
Jeesus ei ollut vielä saapunut kylään, vaan oli yhä siellä, missä Martta oli hänet tavannut. Kun juutalaiset, jotka olivat talossa lohduttamassa Mariaa, näkivät tämän äkkiä nousevan ja lähtevän ulos, he menivät perässä, koska arvelivat hänen olevan menossa haudalle itkemään. Ehdittyään sinne, missä Jeesus oli, ja nähtyään hänet, Maria vaipui hänen jalkoihinsa ja sanoi, Herra, jos olisit ollut täällä, veljeni ei olisi kuollut. Kun Jeesus näki itkevän Maria ja hänen kanssaan tulleet juutalaiset, jotka hekin itkivät, syvä liikutus valtasi hänet, ja hän kysyi, missä hänen hautansa on. Herra, tule katsomaan, he vastasivat, Jeesus itki. Juutalaiset sanoivat, katsokaa kuinka rakas Lasarus hänelle oli. Mutta jotkut heistä sanoivat, kun hän pystyi avaamaan sokean silmät, eikö hän myös olisi voinut estää Lasaruksen kuoleman. Järkyttyneenä Jeesus tuli haudalle. Se oli luola, jonka suulla oli kivi. Ottakaa kivi pois, käski Jeesus. Mutta Martta vainajan sisään sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo. Hän on siellä jo 4. päivää. Jeesus vastasi, enkö sanonut sinulle, että jos uskot, saat nähdä Jumalan kirkkauden. Kivi otettiin pois. Jeesus kootti katsensa ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua siitä, että olet kuullut minua. Minä kyllä tiedän, että sinä kuulet minua aina, mutta minä sanon tämän näiden ympärillä seisovien ihmisten tähden, jotta he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Tämän sanottua Jeesus huusi kovalla äänellä, Lasarus, tule ulos. Silloin kuollut tuli haudasta, jalat ja kädet siteissä ja kasvot hikiliinan peittäminä. Jeesus sanoi, päästäkää hänet siteistä ja antakaa hänen mennä. Jeesus päätetään surmata. Monet niistä juutalaista, jotka olivat tulleet Marian luo ja nähneet, mitä Jeesus teki, uskoivat häneen. Mutta muutamat heistä menivät fariseusten puheille ja kertovat, mitä Jeesus oli tehnyt. Ylipapit ja fariseukset kutsuivat neuvoston koolle ja kysyivät siltä, mitä meidän pitäisi tehdä. Se mies tekee paljon tunnustekoja. Jos annamme hänen jatkaa näin, häneen uskovat kohta kaikki, ja silloin roomalaiset tulevat ja ottavat meiltä sekä tämän pyhän paikan ja koko kansamme. Silloin yksi heistä Kaifassa, joka oli sinä vuonna ylipappina, sanoi, te ette ymmärrä yhtään mitään. Ettekö te käsitä, jos yksi mies kuolee kansan puolesta, se on teille parempi, kun koko kansa joutuu tuhoon. Tämä ei ollut hänen oma ajatuksensa, vaan sen vuoden ylipappina hän lausui ennustuksen. Jeesus oli kuoleva kansan puolesta, eikä vain sen kansan puolesta, vaan kootakseen yhteen kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Siitä päivästä lähtien neuvoston tavoitteena oli surmata Jeesus. Sen tähden Jeesus ei enää liikkunut avoimesti Juudeassa, vaan siirtyi lähelle autiomaata. Siellä Efraim-nimisessä kaupungissa hän sitten oleskeli opetuslapsineen. Juutalaisten pääsiäisjuhla oli lähellä, ja maaseudulta monet tulivat Jerusalemiin jo ennen pääsiäistä puhdistusmenoja varten. He etsivät Jeesusta ja puhuivat temppelissä keskenään. Mitä arvelette? Tuskinpa hän tulee juhlille. Ylipapit ja fariseukset olivat antaneet määräyksen, että jos joku tiesi Jeesuksen olinpaikan, siitä oli ilmoitettava heille, jotta he voisivat pidättää Jeesuksen. Oltiinko me oikeassa paikassa? Mutta tuossa mä tarkistan, että tämä ei ollut hänen oma ajatuksensa, vaan sen vuoden ylipappina hän lausui ennustuksen. Jeesus oli kuoleva kansan puolesta, eikä vain sen kansan puolesta, vaan kootakseen yhteen kaikki hajallaan olevat Jumalan lapset. Joo. No niin, mutta vielä tämä Johannes 12, joo. Jeesus vuodellaan Betaniassa. 6 päivää ennen pääsiäistä Jeesus tuli Betaniaan, missä hänen kuolleista herättämänsä Lasarus asui. Jeesukselle tarjottiin siellä ateria. Martta palveli vieraita ja Lasarus oli yksi Jeesuksen pöytäkumppaneista. Maria otti täyden pullon aitoa, hyvin kallista narrusöljyä
voiteli Jeesuksen jalat ja kuivasi ne hiuksillaan. Koko huone tuli täyteen voiteen tuoksua. Juudas Iskariot, joka oli Jeesuksen opetuslapsi, josta sitten tuli hänen kavaltajansa, sanoi silloin, miksi ei tuota voidetta myyty 300 denaarista, rahat olisi voitu antaa köyhille. Tätä hän ei kuitenkaan sanonut siksi, että hän olisi välittänyt köyhistä, vaan siksi, että hän oli varas. Yhteinen kukkaro oli hänen hallussaan ja hän piti siihen pantuja rahoja ominaan. Jeesus sanoi Juudakselle, anna hänen olla, hän tekee tämän hautaamistani varten. Köyhät teillä on luonnonne aina, mutta minua teillä ei aina ole. Betania saapui suuri joukko juutalaisia, jotka olivat kuulleet Jeesuksen olevan siellä. He eivät tulleet ainoastaan Jeesuksen tähden, vaan myös nähdäkseen Lasaruksen, jonka Jeesus oli herättänyt kuolleista. Niinpä ylivapit päättivät tappaa myös Lasaruksen, koska monet juutalaiset hänen takiaan lähtivät Jeesuksen luo ja uskoivat häneen. Jeesus ratsastaa Jerusalemiin. Seuraavana päivänä levisi tieto, että Jeesus oli tulossa Jerusalemiin. Ihmiset, joita oli saapunut juhlille suurin joukoin, ottivat palmun oksia ja menivät häntä vastaan huutaen. Hoosianna, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä, Israelin kuningas. Jeesukselle tuotiin aasia, hän nousi sen selkään niin kuin oli kirjoitettu. Älä pelkää, tytär Sion, sinun kuninkaasi tulee. Hän ratsastaa nuoreella aasilla. Opetuslapset eivät vielä tuolloin ymmärtäneet tätä, mutta kun Jeesus oli kirkastettu, he muistivat, että hänestä oli näin kirjoitettu ja että hänelle myös oli tapahtunut niin. Ne, jotka olivat olleet Jeesuksen mukana, kertoivat, miten hän kutsui Lasaruksen haudasta ja herätti hänet kuolleista. Tämän vuoksi, kuultua millaisen tunnusteon Jeesus oli tehnyt, ihmiset lähtivät joukolla häntä vastaan. Fariseukset puhuivat keskenään, näettekö, mikään ei auta, koko maailma juoksee hänen perässään. Jeesus puhuu kuolemastaan. Niiden joukossa, jotka olivat tulleet juhlille rukoilemaan Jumalaa, oli myös muutamia kreikkalaisia. Nämä tulivat Filippuksen luo, sen joka oli Galilean Betsaidasta, ja sanoivat, me haluaisimme tavata Jeesuksen. Filippus meni puhumaan asiasta Andreakselle, ja sitten he molemmat meni Jeesuksen puheille. Jeesus sanoi heille, hetki on tullut, ihmisen poika kirkastetaan. Totisesti, jos vehnän jyvä ei putoa maahan ja kuole, se jää vain yhdeksi jyväksi, mutta jos se kuolee, se tuottaa runsaan sadon. Joka rakastaa elämäänsä kadottaa sen, mutta joka tässä maailmassa panee alttiiksi elämänsä, saa osakseen ikuisen elämän. Jos joku tahtoo olla minun palvelijani, seuratkoon minua, missä minä olen, siellä olevan myös palvelijani, ja Isä kunnioittaa sitä, joka palvelee minua. Nyt olen järkyttynyt, mitä sanoisin, Isä pelasta minut tästä hetkestä, ei, juuri tähän on elämäni tähdännyt. Isä, kirkasta nimesi. Silloin kuuluu taivaasta ääni. Minä olen sen kirkastanut ja kirkastan jälleen. Paikalla oleva joukko kuuli äänen ja sanoi ukkosen jyrähtäneen. Jotkut kyllä sanoivat, enkeli puhui hänelle. Silloin Jeesus sanoi, ei tämä ääni puhunut minun tähteni, vaan teidän tähtenne. Ja nyt tämä maailma on tuomiolla, ja nyt tämä maailman ruhtinas syöstää vallasta. Ja kun minut korotetaan maasta, minä vedän kaikki luokseni. Näillä sanoilla Jeesus ilmaisi, millainen tulisi olemaan hänen kuolemansa. Ihmiset sanoivat Jeesukselle, me olemme laista oppineet, että Messias pysyy ikuisesti. Kuinka voit sanoa, että ihmisen poika on korotettava? Kuka tämä ihmisen poika on? Jeesus sanoi heille, vielä hetken aikaa valo on teidän keskellänne. Kulkekaa niin kauan kun teillä on valo, ettei pimeys saisi teitä valtaansa. Joka kulkee pimeässä, ei tiedä minne on menossa. Niin kauan kuin teillä on valo, uskokaa valoon, jotta teistä tulisi valon lapsia.
Tämän sanottua Jeesus lähti ja poistui hänen näkyvistään. Ihmisten epäusko. Vaikka Jeesus oli tehnyt monia tunnustekoja ihmisten nähden, nämä eivät uskoneet häneen. Näin kävi toteen profeetta Jesajan sana. Herra, kuka uskoi meidän sanomamme? Kenelle ilmaistin Herran käsivarren voima? Eivät voineet uskoa, sanoo hän Jesajan toisessa kohden. Hän on sokaisut heidän silmänsä ja paanuttanut heidän sydämensä, jotta he eivät silmillään näkisi, eivätkä sydämellään ymmärtäisi, jotta he eivät kääntyisi, enkä minä parantaisi heitä. Näin Jesaja sanoi, koska olin nähnyt Kristuksen kirkkauden, ja juuri Kristusta hän sanoillaan tarkoitti. Kaikesta huolimatta monet hallitusmiehistäkin uskoivat Jeesukseen. Fariseusten pelossa eivät kuitenkaan tunnustaneet sitä, jottei heitä erotettaisi synagogasta. Ihmisten antama kunnia oli heille rakkaampi kuin Jumalan antama. Jeesus kuusi kovalla äänellä, joka uskoo minuun, ei usko minuun, vaan lähettäjääni. Jos joka näkee minut, näkee lähettäjäni. Minä olen valo ja olen tullut maailmaan siksi, ettei yksikään, joka minun uskoo, jäisi pimeyteen. Jos joku ei noudata minun sanojani, vaikka on ne kuullut, en minä häntä tuomitse. En ole tullut tuomitseen maailmaa, vaan pelastamaan sen. Jos joku torjuu minut eikä ota sanojani vastaan, hänelle on kyllä tuomarinsa. Se sana, jonka olen puhunut, tuomitsen hänet viimeisenä päivänä. En minä ole puhunut omissa nimissäni. Isä, joka on minut lähettänyt, on määrännyt, mitä minun tulee puhua ja julistaa. Ja minä tiedän, että hänen käskynsä antaa ikuisen elämän. Kun puhun siis niin kuin Isä on minun käskenyt puhua. No niin näin. Otan hetken pikkusen vettä tästä loppuun. Ai. Näin me saatiin luettua tämä toinen osa tästä evankeliumin videosta. Toinen osa saatiin luettua ja ei muuta kuin saatiin luettua tämä ja kiitoksia jos katsoit tämän videon ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Mä tein tässä joku päivä taas osa 3, eli luen tämän loppuun, tämän evankeliumin. Hienoa, jos tänne asti tämä jaksoit kuunnella, niin sehän on hieno homma, niin oot kuullut Johanneksen evankeliumia. Pakko sanoa sen verran, että Johanneksen evankeliumi, tämä evankeliumi on jotenkin selvempi kuin muut evankeliumit. Tämä on jotenkin selvempi minun mielestä. Tämä evankeliumi, tästä saa paremmin selvää noista asioista, mitä Jeesus tekee ja niin päin pois. Niin jotenkin paremmin kerrottu minun mielestä, mutta se on minun mielipide. Mutta semmonen asia oli tässä, niin ei muuta kuin kiitoksia vaan oikein paljon ja hyvää jatkoa sinne ja kaikkea hyvää ja hei hei.